Hyvät kuuntelijat, olemme jälleen kokoontuneet keskustelemaan Koranista ja paikalla ovat Suomen islamilaisen neuvoston puheenjohtaja imaami Anas Hajar ja professori Jaakko Hämeenanttila. Aloitamme tänään profeetta Muhammedista. Mitä tavallisen suomalaisen kuuntelijan, joka ei ole aikaisemmin Koraniin tutustunut, pitäisi tietää profeetasta? No tavallaan tekisi mieli vastata vähän kaksijakoisesti, että jos puhutaan tiukasti Koranista, niin vastaus on pitkälti, että no ei mitään, koska siis islamilaisen käsityksen mukaan Korani on Jumalan puhetta ja profeetta Muhammed on vain sen välittäjä, jolloin tietysti siis nimenomaan islamilaisesta kannalta niin kuin on hyvin niin kuin ikävää sanoa, että profeetilla olisi joku osuus Koranissa aktiivista, koska silloin se olisi ikään kuin väärennettyä Jumalan sanaa. Tämä on toisaalta tietysti se, että on hyvä yleensä muistaa islamista, että profeetta Muhammed on erittäin keskeinen hahmo ja juuri esimerkiksi jos ajatellaan niin kuin profeetta Muhammedin pilkkaamista tai epäkunnioittavaa suhtautumista häneen, niin se on yksi niistä ikään kuin pahimmista asioista, mitä niin kuin muslimien suhteen voi tehdä, että siihen latautuu paljon uskonnollista tunnetta. Jos lähdetään sille profeetan pilkkaamisen linjalle, niin se kyllä katkaisee sen keskusteluyhteyden aika välittömästi, että se on sitten siitä hyvin vaikea jatkaa. Tietenkin kun miettii usko profeettaan tai profeettoihin ylipäätään, niin tämä on yksi myös keskeinen asia uskon kappaleissa, ja siinä Koranissa mainitaan kaikki profeetat, jotka ylipäätään, ja teihin kaikkiin pitää uskoa tasapuolisesti. Profeetta Muhammad SAW on mainittu Koranissa nimellä vain 5 kertaa muistaakseni, 4 kertaa, okei. Okay. Niin hyvä, kun laskin niitä. Joo, mutta kuitenkin muut profeetat on mainittu paljon, paljon useammin. 25 profeettaa nimeltä on mainittu ja lähtiölästä on mainittu Koranissa. Ei suinkaan kaikki. Niin, mutta Koranissa nähdään keskustelu, oi lähettiläs, oi profeetta ja johdosul ja johannevi, eli Jumala puhuu hänelle suoraan, viittaa hänelle abduna, meidän palvelija, meidän orja, niin koska orjuus Jumalalle on kaikki paras, niin se silloin kenelläkään ei ole valtaa hänen päällensä, ikään kuin kuin Jumala. Niin siinä on keskustelu ja hänen kanssaan sano tätä, vastaa heille näin. Niin, eli siinä on käskyjä myös profeetalle kautta Korania, miten sanoa, ja sitä kautta sitten muslimeille myös osata vastata keskusteluissa ja dialogissa, mikä tapahtuu kautta Korania. Sitten on keskustelu sitten profeettuudesta ylipäätään, profeettuuden tärkeydestä, ja siinä kun puhutaan monijumalaisten kanssa, niin siihen vastataan heille, että miksi on profeetta. Joku sanoo, miksi profeetta on ihminen, ja sitten siinä tulee dialogissa ja vastataan, että jos olisi, miksi ei Jumala lähettänyt enkeliä, jos olisi enkeleitä maan päällä, Jumala olisi lähettänyt enkeleitä, mutta maan päällä on ihmisiä, niin sen takia lähettää ihmisen. Ja profeetan tarkoitus ei ole ottaa sanomasta itselleen, että hän on se, joka, johon pitää aina kiinnittää katsetta. Jos olisi enkeli, niin siis kaikki uskoisivat, niin se on ihmeellinen jo itsessään. Niin mikä on sitten, missä se koe on, jos enkeli tulee kertomaan meille, että Jumala on olemassa. Niin, ja se on se, että se on ihminen, joka tuo ihmeitä, niin sitten se on, sillä on oma arvonsa tässä. Ja sitten luonnollisesti tietysti, jos ajatellaan sitä, että Koranissa on loppujen lopuksi aika paljon tekstiä, jotka liittyvät profeetta Muhammedin elämään. Siis siellä on täysin siis yleisluontoisia eettisiä säädöksiä, jossa ei ole tavallaan niin kuin tärkeää, että tietäisi, mikä se konteksti on. Että jos käsketään olemaan tappamatta epäoikeudenmukaisesti, niin se on täysin samantekevää, milloin se käsku on ihmiskunnalle lähetetty. Se on aina niin kuin universaali. Mutta sitten on paljon sellaisia, joiden ymmärtäminen on aika vaikea, että esimerkiksi juuri Mekan ja Medinan välisten suhteiden ymmärtäminen, taistelut Mekan ja Medinan välillä, niin jos me emme tiedä mitään profeetta Muhammedin elämästä, niin se on tietysti, nämä jää vähän vaikeasti avautuviksi nämä tällaiset kohdat, että siltä kannalta sen profeetan elämän tunteminen myöskin helpottaa Koranin monien kohtien ymmärtämistä. Voiko hänen elämänsä luonnehtia lyhyesti? No kaikkein lyhin luonnehdinta on juuri tämä, mikä on länsimässä tutkimuksessakin otettu välillä se iskulausiaksi, että profeetta oli niin kuin profeetta ja valtiomies, eli siis siellä Mekan kaudella ennen
siirtymistään Medinaan, niin sanottua Hijraa, niin hän toimii aika lailla tällaisena köyhien profeettana, olet mahdollisesti itsekin jonkin verran vainojen kohteena ja ihan selvästi niin kuin ollut tällainen niin kuin vähäosaisten puolustaja. Ja sitten kun hän tulee Medinaan, niin sinne syntyy islamilainen valtio, ja silloin hänestä tulee, toki hän jatkaa, hän on edelleen profeetta senkin jälkeen, mutta hän on samalla myöskin sitten tavallaan niin kuin valtion päämies, jos nyt 600-luvun arabien neimimalla tällaista käsitettä voidaan käyttää, että hänelle tulee se yhteisö, joka saa sitten lainsäädäntöä hänen kautta, jossa hänen niin kuin oma esikuvallinen käytöksensä toimii tällaisena niin kuin yleisenä valtion niin kuin tällaisena ohjenuorana tavallaan, ja jossa hän ratkaisee riitoja niin kuin auktoriteetin kanssa. Että ne on ne kaksi puolta hänen urallaan, että ensin tällainen vähäosaisten ja vainottujen profeetta ja myöhemmin sitten profeetta ja valtiomies. Toki minun pitää vähän lisätä tähän, että ei ole pelkästään vähäosaisten, koska jos ajattelee, että hänen vaimonsa Khadija, niin hän oli rikas nainen, lähin ystävänsä Abu Bakr oli rikas, Uthman, josta tuli myös kolmas kalifi, hän on myös ollut rikas mies, Abdurrahman ibn Auf, niin oli erittäin rikas mies, niin eli kyllä rikkaimmista miehistä Mekassa kyllä olivat ensimmäisiä muslimeja, että ei ole se pelkästään, että köyhät, kyllä oli köyhät ja orjat, mutta oli myös hyviä rikkaat, eli sekä. Millaisesta kodista hän oli, tiedämmekö sen? Millainen lapsuus hänellä oli? Quraishin heimon kunniakkaimmista kodeista, Quraishin heimoa, että arvokas koti, mutta, ja he polviutuvat Ismailista, eli Abrahamin tosin sanoin pojasta. Eli siinä on se profeetan suvussa on yhteys Ismailiin ja Abrahamiin sitä kautta. Mutta tämä isä kuoli ennen profeetan syntymää, kun hän oli matkalla. Ja häntä haudattiin lähellä Medinaa. Silloin se oli nimeltään Yathrib. Niin se oli paluumatkalla kaaparetkestä. Ja sitten 6-vuotiaana jo äiti kuoli, eli jo aika nuoressa iässä jo orpona. Ja hän oli tunnettu rehellisyydestä, tunnettu siitä, että hän puhui aina totta. Hän ei koskaan valehdellut, ei koskaan polvistunut näille patsaille, joita muut palvoivat. Niin teki kaikki mahdollista hyvää, niin kaikki tunsivat häntä nimellä El-Emin, eli luotettava. Ja näin sillä oli oma asemansa sitten myös ennen profettiutta, jos näin sanotaan. Tässä voi tietysti tuoda sitten myöskin sen tutkimuksen näkökulman, että juuri profeetta Muhammedin henkilöhistoria on niin kuin islamin tutkijoiden parissa yliopistossa, ja se on ehkä se kaikkein kiistanalaisin aihe. Eli on varmasti monia tutkijoita, jotka sanoisivat, että me ei yksin tiedetä yhtään mitään profeetta Muhammedin elämästä oikeastaan juurikaan ennen tätä hijraa. Muuta kuin ehkä se, että hän toimi jollakin tavalla profeettana Mekassa. Ja muutenkin, niin mitä enemmän tullaan sinne profeetan lapsuuteen ja hänen sukutaustaansa, niin siinä rupeaa olemaan niin, että se tutkimuksen valtavirta on hyvin varovainen siinä, ja niin kuin lähtee ikään kuin siitä liikkeelle, että me emme oikeastaan juurikaan tiedä mitään näistä asioista. Mutta toki on sitä yksittäisiä tutkijoita, jotka on enemmän konservatiivisia, hyväksyy enemmän tuollaisen niin kuin islamisen perinteisen historiankirjoituksen mallin. Sitten toisessa päässä ne ääriradikaalit, jotka hylkäävät sen kokonaan, jopa on siis ollut teorioita siitä, että Muhammedin olemassaolokin voidaan asettaa kyseenalaiseksi, mutta se on ehkä, en itse tutkijana menisi lähellekään näin pitkälle, mutta kyllä se tutkijoiden valtavirta asettuu siihen, että me emme niin kuin tutkimuksellisesti mielellään kovin paljon puhu profeetan perheestä ja lapsuudesta ja tämän kaltaista asioista, koska siinä on niin vähän sellaista, mitä voisi niin kuin pitää niin kuin akateemisella kriteerillä niin kuin vuorenvarmana, että siinä on parempi sitten pitää sitä niin kuin hypoteettisena. Jatkamme yleiskeskusteluja koskien Korania, ja aiheena ovat laki ja kasvatus sekä Koranin sisältämät suhteet muihin, esimerkiksi toisuskoisiin pakanoihin ja muuhun maailmaankin. Minkä laatuisia jaotteluja Korani tässä suhteessa sisältää, arvoiset läsnäolijat? No, Koranin maailmankuvassa ainakin ihmiset jakautuu muutamaan ryhmään, että meillä on toisaalta muslimit, jotka on sitten ikään kuin sen Koranin näkökulmasta niin kuin me, ja sitten erikseen on nämä kirjan ihmiset, eli ne kansat tai uskontokunnat, joille on annettu pyhä kirja, niin kuin kristityt ja juutalaiset, ja he ovat selvästi semmoinen toinen
kategoria, joka islamin näkökulmasta ja Koranin näkökulmasta lähellä islamia, että siis nämä on kaksi tämmöistä lähellä olevaa ryhmittymää. Ja sitten on tietysti ne aivan kokonaan muut monijumalaiset, ne, jotka kieltävät Jumalaa, ne ovat sitten ikään kuin tällaisen sisäpiirin ulkopuolella. Että sen sisäpiiriin tulee monelleksi muslimien lisäksi myöskin kristit ja juutalaiset, koska heillä on pyhä kirja. He tunnustavat Jumalan ja sieltä he muodostavat sellaisen ytimessä. Tietysti se muslimit ovat vielä se tiukempi sisäjoukko. Niin voi sanoa, että on yksi tapa jaotella, se on hyvä tapa, mikä on selvästi näkyy. Myös toinen tapa on tuonne päivän perusteinen jako on uskovaiset ja muut. Ja siinä kun puhutaan uskovaisista, tarkoittaa kaikki uskovaiset, jotka uskoivat heidän profeettoihinsa siihen aikaan ja noudattivat säännöt, jotka tulivat heille ja niin edelleen. Eli sana uskovaiset tarkoittaa ne, jotka uskovat Jumalaan sekä lähetystöön, joka tuli heille. Sitten muut, jotka eivät uskoneet. Eli tämä on sitten toinen jako. Ja näissä sitten ryhmissä on sitten oma jaottelu, että siinä saattaa olla, että uskovaisia, jotka tekivät syntejä, ja sitten on taas ne, jotka sanoivat olevansa uskovaisia, mutta eivät olleet, eli ne tekopyhät. Ja sitten tuomiopäivän kannalta, jos puhutaan tulenrangaistuksessa, niin tekopyhät ovat alimmassa kastissa tulessa syvimmissä paikoissa verrattuna muihin. Ja taas uskovaiset ovat ne, jotka ovat tehneet hyvin ja paremmin. Ja sitten paratiisissa niin heidän asetelmat ovat myös asteittain, että parhaat on sitten lähimpänä Jumala paratiisissa ja muut ovat alimpana paratiisissa. Ja tosiaan, jos mennään Koranin ulkopuolelle, niin silloinhan tehdään myöskin islamissa aika usein ero kahden termin välillä. Meillä on muslim, eli muslimit, ja sitten mu'min, eli uskovat. Ja muslimit ovat niin kuin monien näkökulmien kannalta kaikki ne, jotka tunnustavat islamia. Ja sitten ne, jotka todella ikään kuin ovat sisäistäneet uskon, ne ovat ne varsinaiset mu'min, jotka ovat sitten ikään kuin vielä valiojoukkoa siinä muslimien joukossa. Mutta tästä on monia erilaisia näkemyksiä kyllä. Niin, eli ne tekopyhät siinä erottuvat, että vaikka heitä kutsuttaisiin muslimeja, mutta sitten todellisuudessa he eivät usko. Niin siinä mielessä niin muslimeina me emme voi muuta kuin sanoa heitä muslimeiksi, mutta Jumala tuntee heidän sisimpiä. Niin, ja sitten hän kohtelee heitä sitten omalla tavallaan. Aivan. Onko näissä muissa kategorioissa myös tällaisia sisäisiä hierarkioita? Tämä oli siis ihmisistä, mutta myös jinnit ovat oma kansa ja ne on samalla tavalla jaoteltu. Okei. Kerropa jinneistä vielä vähän lisää. Eli nämä olennot, jotka kutsutaan henkiolennoiksi suomeksi, mutta kuitenkin jinnit on olentoja, joita Jumala loi alun perin tulesta, niin kun taas ihmisiä hän loi mutasta, niin että se on eri kansa kokonaisuudessaan, mutta he ovat myös valinnanvaraisia. Siis heillä on oikeus valita ja he valitsevat, uskovat tai eivät usko siinä mielessä, niin he ovat myös samalla tavalla kuten me kokeen alla täällä. Niin, ja sitten heidän jako on myös siinä uskovia, siinä ei uskovia. Ja pääpaholainen on tunnettu myös ihmisten pääviholliseksi. Niin, että sitten jos halutaan täydentää tuo kategoria, niin tietysti meillä on sitten vielä enkelit. Siellä enkelithän ovat sikäli, siitä on ollut paljon keskustelua islamissa, että kummat ovat ikään kuin ylempiä, enkelit vai ihmiset, koska enkelien heikkoutena on se, että heillä ei ole vapaata tahtoa. Siis enkelit eivät päätä tekemänsä syntiä, koska he ovat ikään kuin synnittömiä, he eivät tee syntiä. Sen takia toiset ovat sanoneet, että ihminen, joka vapaa valintansa jälkeen ei tee syntiä, on tietyllä tavalla korkeampi kuin enkeli, joka tavallaan pakotettuna ei tee syntiä. Hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa. Onko enkeleillä jokin sisäinen jaottelu tai hierarkia? Kyllähän enkeleitäkin on hyvin erilaisia. Heillä on eri tehtäviä ja sitten toiset enkelit ovat ainakin paljon, niin kuin, mitä mä sanoisin, niin kuin näkyvämmin esillä. Että joku Gabriel, joka on se, joka islamilaisen käsityksen mukaan välitti Koranin tekstin profeetta Muhammedille, niin hänellä on erittäin keskeinen rooli. Mikael on toinen tämmöinen vahvasti esillä oleva enkeli, mutta sitten kun mennään angelologian hienouksiin, en tiedä, silloin mulla ehkä tuntemus loppuu siitä. Nämä niin sanotut arkeenkelit, niin he ovat aika korkeammassa asemassa kuin muut enkelit. Ja Gabriel, hän tunnetaan Koranissa myös nimellä Ruh, eli pyhä henki, toisin sanoen käännettynä. Koska hän välitti
aina on se välittäjä, joka saattaa sanan kaikille profeetoille, eli ei pelkästään Muhammedille, ei pelkästään Korani, mutta myös muut ilmoitukset tulevat hänen kauttaan. Hyvä. Siirtykäämme lakiin ja kasvatukseen. Miten luonnehtisitte tätä teemaa Koranin osasisältönä? Tämä tuo tietenkin mieleen säännöstöjä ja rajoituksia, mutta miten te lähestyisitte näitä asioita? Tietenkin Koranissa on uskon asioiden lisäksi toinen osio, joka koskettaa, kuten sanottiin, kasvatus. Kasvatushan tietenkin sisältää moraalikysymykset omalla tavallaan. Ja sitten on lakiasiat. Ja lakiasiat jaetaan kahteen osaan. Säännöt, jotka liittyvät Jumalan palveluihin, ja sitten säännöt, jotka liittyvät sitten muuhun elämän osaan. Elämän osiin. Ja niistä jokaisesta sitten on omia esimerkkejä Koranissa. Pääasiat näistä löytyy Koranista. Eli esimerkiksi kun puhutaan Jumalan palveluista, niin rukouksesta löytyy määräykset rukoilla. Ja jotkut myös voivat ottaa tiettyjä kohtia, että niitä olisi ikään kuin määritelty, että 5. Mutta Koranissa ei ole tarkempi selitetty sitten, miten rukoillaan, vaan se tulee sitten profeetan käytännön opetuksissa. Ja sen takia se on yhtä tärkeä kuin Korani, koska on monia asioita, jotka on sitten käytännöllisiä kysymyksiä, jotka ei voi sitten pelkästään Korania lukemalla sitten harjoitella, vaan pitää olla se esimerkki. Ja sitten löytyy zakat, eli almuvero esimerkiksi, joka on sitten selitetty, että mikä sen jaottelu löytyy Koranissa. Löytyy säännöt, jotka liittyy perintöön, ne on hyvin laitettu, miten jaetaan perintöjä. Niin sääntö on selvästi Koranissa. Sitten tämä sinänsä johti muuten kuriositeettina aika tarkkaan tämän matematiikan kehitykseen, koska siinä on aina nämä kolmannes ja neljännes ja kahdeksasosa ja kuudesosa, ja sitten tämä johti matematiikan kehitykseen sitten, jotta ollaan tarkoja jaottelussa. Löytyy sitten sääntöjä, jotka liittyvät valtiollisiin kysymyksiin, sääntöjä, jotka liittyvät sitten rahan käyttöön, myymiseen ja ostamiseen ja ero koron kanssa ja mikä on sallittu, mikä on kielletty. Suurin osa säännöistä kuitenkin on yleisiä, mikä on Koranissa on, että ei ole, on tiettyjä sääntöjä, jotka ovat hyvin tarkkoja, kuten näitä, joita mainitsin zakatista ja perinnönjaosta, mutta on taas toisia sääntöjä, jotka ovat vain yleisiä, joiden selitys löytyy sitten profeetan perimätiedossa sunnassa, mitä profeetta teki, mitä hän opetti. Mä tuon tarkentaisin vielä ehkä tuon Anasin vastaukseen sitä, että kun usein mä luulen, että niin kuin suomalaisilla on sellainen mielikuva, että Korani on niin kuin lakikirja, että islamin laki löytyy Koranista. On totta, niin kuin Anas yli sanoi tuossa, että sieltä Koranista löytyy paljon viitteitä erilaisiin lainkäyttöön liittyviin asioihin, mutta jos ajatellaan sitten semmoista meidän mielikuvaa selkeästä lain määrittelystä, että laki on todella, missä annetaan rangaistukset ja rikokset yhdistetään ja annetaan hyvin tarkkoja määräyksiä ja rajoituksia ja tällaisia, niin niitä niin kuin meikäläisen lakikäsityksen kannalta on loppujen lopuksi aika vähän. Eli siellä yritetään perintöoikeus ja perheoikeus on siellä vahvemmin esillä, että siellä todellakin perinnönjaossa se on hyvin tarkkaa, että sitä voi käyttää ihan sitä käytännön oppaana Koranin tekstiä perinnönjaosta. Jonkin verran perheoikeudellisia asioita, niin kuin avioero kysymykset ja avioliitto, että kenen kanssa voi solmia avioliiton, nämä löytyy yksityiskohtaisesti. Mutta jos ajatellaan sitten niin meikäläisen terminologian kannalta esimerkiksi rikosoikeutta, niin siitä löytyy joitain viitteitä, mutta ne on hyvin todellisesti niin yleisellä tasolla, enemmän tällaisena eettisenä säädöstönä. Ja puolestaan se, mitä niin kuin Suomen lakisanan kautta niin mieltäisi, niin se materiaali rikosoikeudessa löytyy lähinnä sitten näistä profeetan perimätiedoista. Ja myöskin se, mitä Anna sanoi tuosta Jumalan palvelukseen liittyvistä asioista, niin se on tietysti se on islamin sharean, eli islamin lain osa, nämä ibadat, hurskauselämään liittyvät säädökset, mutta tietysti sitten meidän lakikäsityksen kannalta ne ovat niin kuin uskontoon liittyvä osa, joka ei ole laillinen osa. Eli tässä on ikään kuin kaksi lakikäsitystä, jotka on hiukan erilaisia, ja tällaisen niin kuin länsimaalaisen lakikäsityksen kannalta, niin siinä on vain nämä pari
aluetta, lain aluetta, jotka on yksityiskohtaisesti esitelty. Ja suurin osa lain alueista on sellaisia, että siinä pitää mennä näihin profeetan perimetietoihin, jotta löytää sitä yksityiskohtaista tarkkaa säädöstöä. Kasvatuksellisia kysymyksiä kuitenkin löytyy ihan selkeä esimerkkejä Koranista. Niin kun puhutaan Joosefin tarina, Joosefin suurassa, niin se sisältää paljon lasten kasvatukseen liittyviä kohtia, mistä on sitten johdatettu paljon sääntöjä. Niin, eli Korani siinä mielessä ei samalla tavalla ole kirja, missä on pykälä toisensa jälkeen, vaan siinä on esimerkkejä laitettu, siinä on tiettyjä kohtia, missä on selkeä sääntö, mutta on tiettyjä, kun kerrotaan tarina, niin siinä annetaan se esimerkki, miten toimia ja miten olla toimimatta. Eli löytyy sellaisia kasvatuksellisia ohjeita, mitä selkeästi opitaan näistä, niin että ei tosi pykälä pykälältä, kuten lakikirjasta sanotaan, koska ne on siellä täällä Koranissa. Mutta kun niitä kootaan yhteensä, että nämä on ne kohdat, jotka liittyy lakikysymyksiin, tai nämä on ne kohdat, jotka liittyy sitten kasvatuksellisiin kysymyksiin, niin niitä voi koota yhteen, ja näin sitten syntyy sitten näiden plus niiden selitysten kautta, jotka ovat profeetan käytännön elämästä, sitten syntyy se lakikoulukuntien laatimat sitten säännöt ja niiden eroavaisuudet tulkintojen perusteella. Ja luonnollisesti Korania sisältää myöskin semmoista kasvatusaineista, joka tietysti niin kuin islamilaisesta kannalta on uskonnollista, koska se on Koranissa. Mutta jos ajatellaan sitten ei-islamilaisen lukijan silmin, niin siellä on myöskin kasvatusaineista, joka meidän näkökulmasta on täysin sekulaaria. Siis siellä korostetaan juuri vanhempien kunnioittamista, kielletään sanomasta vanhemmilleen uff, mikä voidaan viettää sen olematta pojettain tällainen yh tai hyi sinua. Ja annetaan ihan tällaisia neuvoja, jotka meidän näkökulmasta on ihan tällaisia yleispäteviä valideja, että se ei mitenkään niin kuin liity välttämättä niin kuin meidän näkökulmasta islamin uskontoon, että ne on tällaisia yleisiä käyttäytymiskasvatusneuvoja. Sitten toki myöskin sitten niin kuin aikuisille ihmisille on kielletään väärintämästä punnuksia kauppialle, että saa pitää olla banaani vaan, täytyy näyttää sitä, mitä paljonko sitä banaaneita oikeasti on. Niin sekin on semmoinen, joka on sitten Koranista löytyvä sääntö, ja se on tavallaan tietysti muslimin näkökulmasta uskontoa, koska se on Korania, mutta meidän näkökulmasta se on vain yleinen eettinen ohje. Ohje rehelliseen kaupankäyntiin. Rehelliseen kaupankäyntiin. Korania koskevat keskustelut etenevät nyt koranitarinoihin. Onko niin, että Joosefin tarina todellakin on ainoa yhtenäisenä, yhtäjaksoisena esiintyvä tarina Koranissa? Kyllä näin on, että Koranissa normaali kerrontatyylihan on se, että kerrotaan niin kuin pieniä episoodeja, kerrotaan vaikkapa Aadamin syntiinlankeemus, mutta sitten ei kerrota kovin paljon sitä pitemmälle, mitä sitten tapahtuu. Kerrotaan Mooseksesta Egyptissä muutamia asioita, mutta sitten loppuosa mahdollisesti tulee jossain muualla päin Korania. Ja usein, että myöskin toistetaan, siis sama episodi kerrotaan useampaan kertaan eri puolella Korania. Että Joosef on oikeastaan ainoa, jonka tarina kerrotaan alusta loppuun ja vielä todella kattavasti. Eli toki meillä on jotain sivuhenkilöitä, jotka esiintyvät ainoastaan yhdessä kohtaa, mutta sekin on hyvin semmoinen katkelmallinen episodinen tavasti se kerrontatyyli. Joosef sen sijaan, sehän on 111 jaetta pitkä suura, ja se koko suura käsittelee häntä. Siis alussa on tietysti pari johdattelevaa lausetta ja lopussa pari johdattelevaa lausetta, mutta se välissä oleva tarina on johdonmukainen kertomus aina Joosefin tästä tapahtumat alkuun sysäävästä unien näystä, aina sitten siihen, että varsinaisesti tapahtumat Joosefin suvun sisällä ikään kuin päättyvät ja tullaan siihen päätepisteeseen. Tämä kerrotaan niin kuin johdonmukaisesti ajallisesti etenevässä muodossa. Joskin tässäkin on se, että jos sitä rupeaa niin kuin kylmiltään suomalaisena lukemaan, niin siinä kiinnittää huomiota tiettyyn semmoiseen episodimaisuuteen, että siellä on hyvin nopeita siirtymiä. Ensin ollaan Egyptissä, sitten yhtäkkiä ollaankin Palestiinassa. Yhtäkkiä niin kuin ollaan miettimässä, mitä kerrotaan jollekulle. Seuraavassa katkelmassa tämä henkilö onkin jo kuullut asian ja reagoi siihen. Eli siinäkin on tietty sellaista episodimaisuutta, mutta ne on kuitenkin kaikki episodit peräkkäin. Ja vastaavasti myöskin toisinpäin ajateltuna, niin Joosefista ei kerrota juuri mitään Joosefin suuran ulkopuolelle. Hänet mainitaan parissa yhteydessä, mutta varsinaisesti kaikki Joosef-aineisto on siinä yhdessä ainoassa suuressa. Vertaan Moosekseen tai Abrahamiin, en ole koskaan laskenut, mutta siis molemmat esiintyy varmaan monissa kymmenissä suurissa ja kaikissa vain suhteellisen lyhyitä katkelmia.
Niin, jos puhutaan nimenomaan profeetan tarinasta, niin se keskittyy siihen. Niin se on aika pitkä siinä mielessä, niin se käsittää häntä ihan pienestä pojasta ihan hänen tarinansa loppuun asti, kunnes hänestä vakiintuu hallitsijana Egyptissä. Niin tämä on se osuus, mutta kuitenkin löytyy muitakin tarinoita ja kertomuksia Koranissa, missä kerrotaan muista hahmoista, jotka eivät ole profeettoja. Esimerkiksi Zulkarnein on tunnettu, hänen tarinansa on kerrottu Luolan suurassa. Myös Luolan suurassa löytyy muitakin tarinoita, muun muassa näiden Luolan nämä pojat, jotka uskoivat ja sitten turvautuivat Luolaan, niin heidän tarinansa niin myös on kerrottu kokonaisuutena siellä, että se ei ole kerrottu useammassa kohdassa. Ja erikoisuutena on, että löytyy monta kertomustyyliä, jos joku katsoo tai on erikoistunut näihin kirjoittelutyyleihin. Eli löytyy tarinat, jotka on johdonmukaisesti alusta loppuun, löytyy tarinoita, jotka menevät edes takaisin, jotkut tarinoita, jotka aloittavat tietystä kohdasta, niin huomion herättäminen, niin kaikki nämä tyylit, jotka löydetään nykykirjallisuudessa, niin löytyy myös Koranissa, että se on myös se erikoisuus siinä tarinoiden kertomisessa. Aivan. Miten näet näiden tarinoiden merkityksen? Siis oppiminen on tärkein. Opitaan aikaisempien kansojen tarinoista, mitä on tapahtunut heille, niin että ei jouduta samoihin tilanteisiin tai ei sorruta samoihin synteihin kuin he, niin tämä on herätystä kansalle, joka saa tämän tiedon, että katsokaa aikaisemmat kansat, miten ne oli. Tämä on myös vahvistus uskolle, että myös profeetalle, että katso aikaisemmat profeetat, niin heitä kohdeltiin tällä tavalla, niin älä ihmettele, jos sinua kohdellaan tällä tavalla. Ainakin yksittäinen, joka on bysantilaisten suura, on ennusteellinen. Siinä kerrotaan tapahtumasta, joka oli ajankohtainen, niin bysantilaisten häviäminen persialaisten edessä tuolla Palestiinan alueella, ja siinä mainitaan tämä tapahtuma ja ennustetaan, että 3-9 vuoden kuluessa niin he tulivat voittamaan, ja silloin uskovaiset iloitsevat tästä voitosta. Toinen aikalaislinkki, joka minusta on hyvä tuoda esille, on tuo, kun mä sanoin, että Koranin kertomatyyli on hyvin sellaista episodimaista ja katkelmallista, niin sehän on tyypillistä myöskin tuon ajan arabialaiselle muulle kirjallisuudelle. Eli kun luetaan arabialaisia runoja 500-600-luvulta, eli juuri Koranin syntyajoilta, niin niissä näkyy se sama, että se ei ole sillä tavalla, niin kuin me ollaan totuttu johonkin antiikin runoihin, jotka kertovat hyvin yksityiskohtaisesti jonkun tapahtumakulun alusta loppuun, että nyt jotain Homerosta tai tällaista. Tai sitten länsimainen perinteinen runous on myöskin pitkälti samanlaista, että kerrotaan asiat, miten ne tapahtuvat aikajärjestyksessä alusta loppuun, niin se on se runon kaari. Mutta arabialaisissa runoissa on tuo sama ilmiö, että ne ovat episodimaisia, siinä heitellään sellaisia pieniä välähdyksiä, pieniä palasia, joiden avulla sitten ihmisen mielessä rakentuu se kokonaisuus, ilman että sitä kokonaisuutta ehkä auki kirjoitetaan siinä. Ja samalla tavalla nuo Koranin tarinat toimii pitkälti samantyyppisessä tällaisessa kirjallisuuskontekstissa, että ne luovat sen tarinan oikeastaan pohjimmiltaan sille ihmisen mielessä. Eli se muistuttaa ehkä sillä tavalla jollain tavalla niin kuin nykykirjallisuutta enemmän kuin perinteistä 1800-luvun eurooppalaista kirjallisuutta, että meillä on nykyään samanlainen tällainen episodimaisuus on hyvin vahvasti esillä, että sen sijaan, että kerrottaisiin tarina aikajärjestyksessä alusta loppuun, niin katsoo suomalaisia romaaneja, niin useimmissa ikään kuin se aikataso hyppelee välähdyksenomaisesti puolelta toiselle, ja koko tarina hahmottuu hitaasti lukijan mielessä. Ja tällä tavalla voi sanoa, että tietyllä tavalla Koranin tällainen kirjallinen asia on yllättävän moderni, että se muistuttaa enemmän 1900-luvun loppuun 2000-luvun suomalaista kirjallisuutta kuin se olisi muistuttanut vaikkapa Topeliusta ja Runebergia, että siinä selvästi näkyy tällainen erilainen suhtautuminen siihen, että miten tarina kerrotaan. Kiitoksia.